Nyt uutisia. Keistaa hyvää päivää. Recep Tayyip Erdoğan jatkaa 50 vuotta presidenttinä. Tayyip vittuita paskaa. Erdoğanin kannattajat ovat vittuita. Juhtalaiset ovat juhlineet vaalivoittoa. Recep Tayyip Erdoğan jatkaa Recep-linja. Opposition ehdokas oli Kemp-Elneen jo. Hän sanoo, että turpa vittu kiinni. Vaali oli reilu. Ihmiset ostavat nyt paljon vaudelmia. Aika semmosia pisikväärejä. Muoti- ja kauppa ry:n toimitusjohtaja Veli-Matti Kulhinpää. Äiti, tuu hakkeen mut kotiin. Nyt uutinen sun mutsista. Mä luulen, että sekä mun suosikkipaikka että yleisöhitti tulee olemaan tuo suurin mutsuhitti. Näkemiin. Monien nuorten taloissa on puuta ratonut ja Joonatan Sukamaidi auttaa nuoria, jotka tarvitsevat apua itsemurkatussa. Esimerkiksi 2-vuotiaiden talousosaamisessa on puutteita. Vitun vantaalaiset saatanta. Vantaalla asuu paljon vantaalaisia. Vuoden maahanmuuttaja palkinnon saadolla. Tarkoitus on saada lisää matkustajia hiljaisille junavuoroille. Pitiin Coca-Cola. Jenni Hauki on kirjoittanut kirjan. Kirjassa kertoo, miltä Salenkin keli tuntuu ja ihmisistä, joita hän on pannut. Näkemiin.